No niin, meillä käy. Tehdäänpä YouTube-video, vaikka en yleensä tee. Käytiin tossa Aparannalla työhommissa. Sitten käytiin kaupassa. Ostin Black mineraalivettä. Black water. Naturally black is a refreshing spring water, bla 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 bla. Korkea pH, bla bla. On erilaisia mineraaleja, elektrolyyttejä, bla bla bla. I don't give a shit. Katsotaan. Ei suhahtanut. Tää on läpinäkyvä tää pullo. Hetkinen. Vesi on mustaa. Kyllä. Ja pullo on läpinäkyvä. Että katsotaan. Tää on perkeleen hämmentävä juo. Koska ei tää maistu mitenkään erikoiselta. Tai no, mä oon kipienä ja mun nokka on tukossa, että mä en maista juurikaan mitään, mutta ei tässä mun mielestä maistu mitään. Mustaa vettä. That's the thing. Mutta kaitaanpa lisää ja mitä tää pullo meille kertoo. Hyvää mainontaa minä huomaan. Enjoy the dark side. Black. Yrittääkö tää pullo nyt kertoa meille, että musta olisi parempaa kuin kirkas?